Ja. Ei nyt saa pureskella. No vittu. Imeskelet niitä. Vähän ruoja hiki. Raikasta. Miten saa Eero strippaamaan? Avaa Eero. Älä hengittele tänne. Miltä Eero tuntuu? Raikkaalta. Haluatko lisää? Ottaa vähän keuhkoja. Se yksikin on tarpeeksiks ollut? Tää ei oo enää hyvä. Oi, ei laiteta. Ota Eero silleen suun kautta oikein isosti happea suun. Älä ees kuvittele kaivoa. Ota vettä vielä. Okei, juo vaan. Nenää vähän polttaa. Kuka niitä nenää käski vetää? Miksi sä Eero hikoilet? Älä vittu. Mitä? Hillitsen ei ollut. Hillitsen. Haluatko sä lisää? Eh. Vieläks sä suutis? Ja? Suutis heille.